Ja tässä tulee päivän paukku. Tapio Korjus on erinomaisessa kunnossa. Hän heittää komeasti uuden Suomen ennätyksen 86-50. Tämän vuoden maailmantilastossa ainoastaan tšekoslovakian Jan Zelestny on hänen edellään tuloksella 86-88. Keihäs oli muutenkin hyvätasoinen kilpailu, sillä Marko Hyytiäinen heitti peräti 79-90 ja on hänkin kiilaamassa kisakoneeseen. Tapio Korjus siis illan sankari 86-50, Suomen ennätys.